Tervetuloa TV2:n uuteen aikaan. Hyvä, että olette selvinneet vuodenvaihteen juhlinnasta siihen juuri meidän kanavallemme. Teille on varmasti jo moneen otteeseen lausuttu jos jonkinmoisia toivotuksia, mutta haluan vielä omasta puolestani sanoa kaikille tutuille ja tuntemattomille äärettömän jopa Ylen menestyksellistä ja onnellista uutta vuotta. Teidän keskiyön lupauksistanne en tiedä yhtään mitään, mutta TV2 ainakin lupaa vaatimattomasti tehdä tästä vuodesta vielä edellistä paremman. Mehän emme mainosta, joten voitte unohtaa kuulleenne edelliset hehkuttavat sanani. Niin, nyt on siis se suuri historiallinen kanavauudistuksen ensimmäinen päivä. TV2:lla on hihassaan paljon erikoisia uutuusohjelmia, joiden välissä joudutte vihaamaan ja rakastamaan myös meitä kuuluttajattaria. Mutta teidän kannattaa olla kiinnostunut tulevaisuudestanne, sillä varmaa on, että joudutte viettämään siellä lopun elämästänne. Eli tällaiselta näyttää nyt tämä ensimmäinen päivän alku. Kohta puolin kolutaan vuosirenkaita Suomen historiasta ja kello 13.30 näette sirkuksellisia taitotemppuja ja lahjakkaita eläimiä eri puolilta maailmaa otsikolla Maailman suurin show. 14.30 etsitään selitystä autohulluuteen eli aika omalaatuisen persoonallisuuden jakautumaan. Auton riivaama on Mark Chapmanin ohjaama. Sen jälkeen, eli kello vartin yli 3, teemme teistä kiritekanavafaneja, jos ette ennemmin ole sitä huomanneet. Näette poikkileikkauksen tämän maailmankuulun äänen elämästä ja myös tästä nykypäivästä. We can't place her and she really, you're the only people that are left. And my parents had applied to adopt a child, so this is what happened. And finally my mother took pity on me and said, yes, okay, we'll take her. Kanavan tarina on Tuhkimosatu Orpo-tytöstä, josta kasvoi konserttilavojen rakastettu tähti. Kirite-kanavan tarina perjantaina 1. tammikuuta. Tänään alkaa myös uusi amerikkalainen kulttisarja Hei me pamputetaan. Se lupaa 6 jakson mitalla ratkiriemukasta sukkeluutta eritoten kääntäjän kyvykkyydellä. Back turned and then the gunman fired. Frank Drebin joutuu selvittämään ovelaa murhaa. Ja hän tekee sen perusteellisesti. This is the police. You are surrounded. Hei me pamputetaan 1 kerran perjantaina ja 5 kertaa keskiviikkoisin. Mitä sä oikein pengoskelet siellä? Mitähän varten muuten ihmisiä, naisia? Verrataan kanalajiin. Jaetta mistä kanaa pissi. Mikähän noissa ahtereissa oikein kiinnostaa? Kun alkaa uusi naisten sarja, on ymmärrettävää, että kysymyksiä on piirongin laatikossa yllin kyllin. Odotamme mielenkiinnolla vastauksia. Se oli siis pätkää toisesta uudesta sarjasta, jossa puuhanaiset Tarja Flemming ja Pirjo Väätäinen eivät marise, vaan potkivat tarpeen tullen arkoihinkin paikkoihin. Mutta nyt Olavi Puusaari vie meidät historialliseen kohtaamisiin 30-vuotisesta sodasta vuoteen 1918. Eli vuosirenkaita Suomen historiasta.